Nieminen jättää Antti Jaatiselle. Peltola saa rajun taklauksen ja loukkaantuu. 3. Tappara-pelaaja loukkaantuu jo. Ja sitten Rajamäki haastaa Antti Jaatista. Taitaa olla niin päin, että Jaatinen tässä haastaa Rajamäkeä, mutta ei tule sen suurempaa nokkapokkaa. Raju taklaus Jukka Peltola tärskyn saaneena. Vähän puskista pääsee Rajamäki tulemaan tilanteeseen. Hänet komennetaan jäähyaitioon, mutta mikä on tuomarin tuomio ja onpas ikävän näköinen tilanne nyt kyllä Peltolan kannalta. Ei ole mies nyt kyllä yhtään tajuissaan, että missä mennään ja mitä tehdään. Ulosajohan tästä on seurauksena kyllä, kun aivotärähdys tulee ja Rajamäki passitetaankin suihkun puolelle. Ilomäki tuli kehiin mukaan, mutta Metsola sekä Peltola loukkaantuneiden kirjoihin. Tässä vielä uudestaan rajun taklauksen. Rajamäki pääsee lähettämään. Ikävä, että vastustaja loukkaantuu.